On tää ihmisen aikaansaamattomuus aivan järkyttävä. Mä laitoin aika aikaisten nukkuun. Mä joskus 12 jälkeen nukahtanut ja viime yönä ja annapa olla saatana. No minähän heräsin 6:30 aamulla, mutta sitten mitä ei. Minähän laitan jatkan nukkumista. Se oli taas 2:30 iltapäivällä heräsin. Aivan virta pois. Kello on nyt 5:30, minä en oo tehnyt mitään. Mulla on tuossa sitikarromu ollut pihassa jo vittu kohta toista kuukautta ja kävin kaupassa ja mietin, että vittu laitoin viimeiset rahat kahviin ja maitoon. Ei 3 € tilille ja sitten vittu tossa on toi romukin vielä ja kaikki jää aina vaiheeseen. Se pitäis nyt raahata no vittu renkaat tuolta talliin ja sitten se akku ottaa talteen. Ei vittu. Me vielä että vittu tänään mie sen teen. Mie teen sen tänään, mutta ei vittu, en saa aikaiseksi.